Skotlantiin. Kotimaisen jalkapallokauden päätyttyä pakkasivat Mypässä ja Suomen maajoukkueessa esiintyneet Janne Lindberg ja Marko Rajamäki matkalaukkunsa ja suuntasivat kohti Skotlantia. Työpaikka löytyi läheltä Glasgowin kaupunkia Greenock Mortonin joukkueesta. Molempien kaverien sopimukset kestävät ensi vuoden kevääseen ja Skotlannin kakkosarjan kärkipaikoilla viihtyvä joukkue tähtää sarjaporasta ylemmäksi ensi kaudella. Rapa, tässä olisi Jakolle kunnon kenkä, niin lähtisi ne maalipotkin vähän paremmin. Greenock on perinteinen jalkapallokaupunki, joten suomalaispelaajat tunnistetaan ihmisvilinässä. Myös Mortonin nuoremmat fanit ovat löytäneet suomalaispelurit. Täällä mennään 90 minuuttia päästä päähän ja skotlantilainen pelaaja ei aina ikinä niin kuin periksi. Täältä saa tosiaan 90 minuuttia tehdä töitä, jos haluaa menestyä. Ainahan pelaaminen kehittää enemmän kuin pelkkä harjoittelu. Siinä on yksi kauden jälkeen lähdettiinkin tänne. Täällä saa tiukkoja pelejä joka viikonloppu. Joskus jopa 2 peliä viikossa. Niissä kyllä saa yrittää 100%. Millaista uraa ja millaisia kokemuksia odotat tältä Skotlannin matkalta? No ei tässä nyt sen kummempia mitään ihmeellisiä uria odoteta eikä muuta. Eletään päivä kerrallaan ja tällä hetkellä halutaan niin kuin sekä minä että ehkä Marko myöskin niin auttaa Mortonia nousemaan ja katsotaan nyt mitä seuraava päivä tuo tullessa. Ammattilaisjalkapalloilijan työ saarivaltiossa on kovaa puurtamista. Asennepuolin oltava kohdallaan, mikäli toivoo menestystä. I'm very delighted with both. They've brought a bit of composure to the team, a bit of skill that lacked a wee bit. But I think Marco has scored goals and done very well. But I think there's a lot more from him. I think we can get more from him. Jan has been a revelation to us. He's been a complete footballer. He's a good tackler. Where I thought when he came at first, football in Scotland is very physical. And that might have worried me with players from the continent. But Jan has been tremendous. He's a great tackler, good passer ball, very skillful, and a very good competitor. Do these guys have any weaknesses that they have to improve? I think Marco has. He lacks a bit of consistency. I think he should be scoring more goals. Sometimes he goes to sleep. Jan, I have no complaints about. I am very happy with him. Paikallinen valmentaja oli meitä katsomassa Eurooppa-kapiotteluissa ja sitten me pyydettiin tänne näin pari viikon kokeille ja sitten oltiin vissiin puolin ja toisin tyytyväisiä ja me tehtiin sopimukset tänne ja nyt ollaan sitten pelattu 2-3 kuukautta. Kuinka sopeutuminen on toistaiseksi sujunut? No ihan hyvin, ei tässä mitään ongelmia ole ollut. Et nyt pikkuhiljaa kun on saatu asunnot ja tämmöiset asiat järjestyksen, niin nyt asettuminen varmaan menee entistä nopeammin ja paremmin. Mun mielestä tämä on lähinnä Suomen joukkojen tasoista peliä ja sen takia mä toivonkin, että me päästäisiin nyt nousemaan tänä vuonna, mikä on niin tämän joukkojen ja seuran niin päätavoite. Ja sitä kautta pääsisi parempiin peleihin. Sinulla on kokemusta myös A-maajoukkueesta. Vieläkö tavoitteena on maajoukkuepaita? No ehdottomasti, että ei siitä. Että on nyt sitten ollut jonkun pelin päässyt pelaamaan ja kyllä se on semmoinen paikka, että sinne haluaa päästä ja toivottavasti tulee kutsu vielä jossain vaiheessa, että kyllä sen eteen töitä tehdään. Jalkapallon Hollannin liigassa